Hei, täällä ollaan taas Rubin parissa. Joo, että tuli taas uusi video. No. Joo. Lagaa pikkusen peli, kun täällä vähän. No ei lagaa. Eihän tää edes lagaa. Ei tietenkään. Eihän tää lagaa yhtään. Ei tuolle lagaa. Visual Boy ei lagaa yhtään. Eikö sun pitää keittää sun kanas? Joo, mut siis minä vähän tossa kouluttelin näitä, tai tätä siipimiestä. Ja sitten sille tuli uusi isku, joka on Wing Attack. Ja niin. Minä käyn kehittämässä kanan. Katsotaan, mä irrotan tän. Katso, etteikö kuulee jotain. Mä irrotan tän. Miksi? Nyt katso, et kuulee. Okei. Okay. Joo. Tällaista. Noniin, nyt kehitetään kana. Noniin, scratchia tehdään. Joo. Miksi minä sanon tolle? En tiedä. Mitä? Hui! Tää on kiva tyyppi. Jos minä nopeutan tässä paljon, niin ei oo sitten mikään mun vika. Tai on. Mutta en suosittele kuitenkaan tätä Emberiä, vaan Mari Lopez. Joo, kyllä. Korjata vähän tuosta eteen. Noin. No ei. Ei sitten. En mene superpotia, mikä on nelumipotia. Heti käyttää potia niitä. Ei oo väliä. Kuka käyttää? Mä käytän potioni. Scratch. Kiitos. Mä vähän nopeutan. Joo. Noniin. Ja jahas. Mun mielestä se kehittyy. Kyllä se kehittyykin. Mä sen tiedän. Minä. Kiitäkään. Eihän kiitti. Noin. You get a little. Big. Et se sillä mitään. No seuraavassa oli. Mutta ei kolmasta oli. Mens. Hop. Big. Tää just mahtava, kun tulee macho. Just noin. Kiitos! Mitä? Kana kehittyy. Noin. Siinä meidän kanan evoluutio. Moikka. Sulla silloin lähti pois. Kanahan se siinä. Kana. Joo, kanahan se siinä. Aina. Double kick. Yes. Just best isku. Mitäs kävi? Jotakin. Noin. Scratchin tilalla. Toi ei ollut siis lagi. No. Noin.
No, nyt mennään tänne Pokekeskukseen, eikä mitään muuta erikoista. Ja sit mennään salille. Sulosilaa tuli taas. Mä otan tää aivan huvikseen ettei. Jahas. Onko siipimies aivan järkevä? Ei todellakaan. Koska minä en halua, että siipimies... On kivityypin liikkeitä. Kyllä minä tiedän! Kyllä minä tiedän, mutta minä haluan käyttää tätä nyt, kun tämä on niin huono. Huonompia ensin. Ui. Enhän mennyt tuolta päin. Double kick. Kannattaa käyttää double kickia, kun se on aivan parasta salilla. Katsotaan, päästäänkö sali läpi. Älä speedappaa. Sale ei oo kiva speedappaa. Mikä rivaali kyllä oikeastaan? Ai niin. En tiedä. En nyt tee mitään. On critical hit. It's super effective. Ui! Level 7. Ihan hauska. Sen toi Nosepast. Nosepast, eiks tää ollut Steel ja Rock? Vai oliks tää pelkkä Rock? En mä muista. Ehkä Steelen mä. Mut nyt kannattaa alkaa kouluttaa tätä toista. Tätä lintumiestä. Se on siipimies! Ja tää on kana! No okei. Etkö oo tajunnut? Okei, en. Potion! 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 Nyt tulee vielä potion. Ei tukkaa. Ui! Super effective and... Kannat lähti noin vähän hopet. No ehkä joku 2 hopeta. Nosepast Fender! Kiva. Clear. Mikä sun nimi tässä pelissä on? Unski. Joo. Unski, joo. Unski voitti! Joten minä hävisin. Näyttää siltä, että... No. Pokemon liigan sä... Miennän ne sun... Sait kivimerkin. Se nostaa sun Pokemonien attack. Voimaa. Toi on Rock Tomb. Joo. Se vähentää sun... Miksi se vastustaa speedboja? Mene pois! Miks mun pitää mennä pois? Okei, sit mä lähenkin pois. Eikö sun pitänyt napata yksi Pokemon tässä? Niin! Mutta ei nyt! Ja me nyt tonne me. Oh, se on siinä. Ja Devon Woods on lähtenyt. En mä sinne aio mennä. Mitä täällä oli? Sulla on juoksukengät. Kyllä. Täällä ei oo mitään. Paitsi Onko trainer. Onko sun kuut? En mä tiedä. Tarkista. Miks? No, kuut on aika hyvä. Kuut on aika tärkeä tässä pelissä. Jos sä et niinku omista ketään, jolle opettaa kuut. Tää tuois nappaa joku. Teet. Nappa Pokemon. Zoomis löytyi heti. Toi on tykkää. Ihan sama. Aivan sama. Quick attack. Ei vie kamaan paljon. Ai ei vie. Okei. Älä! En mennyt. Miks? Bad. Pokepallot ei oo tässä.
Suosittelen, että et nappaa enää pitkään Pokemonia. Sulla on yksi salimerkki. Siis sulla on kuitenkin jo 3 Pokemonia. Mahtuuks tähän ruohopää? En mä tiedä, mutta eikö se ole aika huono nimi? Ei täällä ole ruohoa päässä. Oisko Yrmy? Kato nyt tota. On ihan Yrmy. Ei niin, mut kuitenkin ruohopää. Ei se ole ruohopää. Eikä tässä ole äätä. Ruohopaa. Ei kuulosta hyvältä. Miksi? Miksi sä käytät näitä, jos sun muilla Pokemonilla on isot kirjaimia? Miksi? Se on ihan typerää. Ai jaa. Okei. No. Yrmy ihan selvästi. Kattokaa ton ruumisin pikkukuva. Viime videon osa 2 katoin. Niin sul kesti puoli tuntia ehkä tehdä se nimi. Valmistaa. Tätä pitää joskus kouluttaa. Älä tee sitä kamalan pitkää videoa. En tee. Miksi tekisin? 4 minuuttia vielä. Saat kuvata. Okei. Joo. Tässä battlessa minä saan Pokemonin. Yikes! Tackle is the best attack ever. Kyllä. Tackle is the best attack ever. Takle. Me vaan takle. Oi, toi on leveli iso pelotatti. Ui, kamala. Aistele. Aistele lotat. Lotad. Tässä on 1 leveli ja Stunspore. Ruumis. Sä et kyllä enää jaksa matsia. Ja siipimies. Miksi? No, eikö se ole aika hyvä valinta? Niin. Sitten Pekki tai Wingetta. Mie en halunnut oppisit Stunsporan tietysti. Mutta Wing Attack. Stunspore. No ehkä joihinkin hyvin. Mun Emeraldissa mulla on tämä Bad Egg. Ja niin se. Tai se. Mikä se? Voi juoksukengät edelleenkin. Kyllä. Juoksukengät. Ui! Kyllähän mulla juoksukengät. Miksi? No niin, mä annan sulle 3 minuuttia aikaa kuvata. Kiva. Mutta tää venähtää liian pitkäksi taas. Joutuu leikkaamaan 2 osaa. No tää loppu tähän. Tää video loppu tähän. With more? Moro. No sitten moro kohta. Voitetaan tää Pokemon. Ei siitä. Miksi? Eikö se olisi järkevää? Niin. Pro pahaisku. Jee. Jaha. Se on leveli. Polvo. Lopetetaan sitä. Toisaalta toisten korviin. Tallennetaan. Mut sie tallennat, koska mä en jaksa. No selvä. Ekas videossakin. Mä en jaksa.